Moi YouTube. Minä pelaan Robloxia ja mapin nimi Twisted Murder. Ja nyt tulos Juggernaut erikoisroundi. Ja mä täällä yritän kuvailla. Odottakaa. Noniin. Eli mä täällä kuvailen. Ja menatkoos, mä käyn. Odottakaa ihan pikku hetki. Kuulutaan tätä. Toivon mukaan mä en nyt hävitä tätä takia, mutta noin, nyt kuuluu ääniäkin vähän. Missä se on? I think it's toi. Musta tuntuu, että se on toi. Kai se laase. Kaikki vaan ammuskelee. Mä en oo ikinä enää pelannut tätä Juggernauttia, niin mä en tiedä mitä tässä pitää tehdä. Mä vaan räiskin menemään. Okei, löytyi. Ja mä kuolin. Kiva. Mä voisin esitellä lobun hienon alakerran. Mä sitten kuvaan. Täällä on hieno uima-allas. Noin. Ja nämä äänet on aika suommerin kovalla. Ja joo. Sitten Venäjä tuo latailee. Welcome to Twisted Murder. Ja nice. Joakin kysyy vessasta. Sä innosentti. Mä oon rank 2 tosiaan tällä hetkellä. Mä kävelen seinää päin. Tää on ehkä yksi mun lempikentistä. Ja tuolta kuuluu taustalta vähän melua. Nyt on kyllä semmoista meteliä, että toivon mukaan toi ei hirveä lujaa kuulu. Toi. Joku kuoli. Missä?
Ihan lähellä. Ai kato, mä oon rank 3 jo. Nää musiikit on aina kovia, kun tää roundi loppuu, nyt oli like a bounce. No niin. Nyt tapahtuu tämän mielenkiintoista, kun mä oon seriffi. Stay in school or you will be a noob. Ja tuossa on Robloxin QST. Joku tappoi jonkun. Kuka se nyt on? Tää kuuluu ääneen kyllä, mut varsinkin toi. Vauva itkee. Ei oo kivaa. Tää kuvat. Okei, nyt Uber Snipu. Yes. Nice. Häiriön tekijät yli 9 miljardia. No niin, nyt alkaa tapahtua. No meinaa tämä sankari. Missä sä olet? Ei. Ja musiikit särkää korvat. No niin, Murder Madness, yksi mun lemppareista. Kaikki on murhaajia. Tulis vielä joku hyvä mappi, missä pääsee kämppimään jonnekin, niin olen iloisuus. Vaikka leffateatteri. Mitäs ne se hoppasi?
Mä yritän tässä nyt kuvata. So. Ei tässä videossa meillä tuu mitään, kun kaikki vaan pölöttää vieressä. Nyt käy pölöt ketään muu kuin sinä. Vois kattoo, jos on kaupassa jotain. Nice. Aha. Just tän mä halusin. Nyt pitää löytää joku hyvä kämppipaikka. Täällä ylhäällä. Molemmat. Mit? No, I'm dead. Niin nyt tutkitaan sitä. Oh god. Pitäiskö tyypit? Pitäiskö? Te näette tätä tekstiä. Pitäiskö? Mä ostan. Oh god. Nyt mulla on kova. 3 murhaajaa jäljellä. Kiva. Eli se on 1 vastaan 1 tällä hetkellä. Musta tuntuu, että mä tuun kuvaan tätä vielä lisääkin joskus. Mä laitan ääniä vähän pienemmän, ettei korvat hajoa joka kerta kun matsi loppuu. Meinaa. Innocent, kiva. Mä näytän teille yhden hyvän paikan. Tälleen pääsee tän puuhun, mistä sua on lähes mahdoton löytää. Okei, sut löytää aika helposti, mutta tänne on lähes mahdoton ampua tai heittää puukkoa. Ja sit täältä pääsee nopeasti poiskin. Joo. Musta tuntuu, että mä tuun kuvaamaan tätä aika paljon vielä lisääkin, mutta... Joo. Minä olen nyt ihan alassi. Näettekö? Tää saaluva riittää. Ei joudu korvalääkäriin joka toinen päivä. Ja taas eläintarha. Get ready. Tää Innocent. Mä menen takas mun kämppipaikkaan. Soguasti, lol. Easy.
Gangnam Style. Innocent. Hyvä. Täällä koulussa ei oo hirveesti mitään kämppipaikkoja. Pitää kattoo paljon tommonen huijausase maksaa. Hui. Mä en tiedä yhtään, että kuuletteko te äänet tästä, mutta saa nähdä. Niin, nyt piti katsoa, että kerro. Tämä. $2,500. Pizza. Aika halpa. Juu. Vois ostaa pizzan seuraavaksi. Tää komento miltä tanssi on siis kautta e-dansa. Sitten on muitakin, kuten kautta e wave, kun se kirjoitettiin. Ei. Vave. Miten se tehdään? Kautta e. Vave. Juu, se on kautta. Jos mä pidän näitä tälleen, niin mäkin kuulen nää äänet, mutta jos se... Double trouble. Moikka. Moikka. Ja Innocent. Mä en ikin pärjää double troubleissa. Juu, tosiaan. Muistakaa lapset, älkää ikinä leikkikö veitsillä. Kuka se on? Kuka se on? Kuka se on? Kuka se on? Sieltä kuuluu PAM. Mulla ääni vähän kovemmaa. Olen pahoillani, jos te katsoja korviin tulee sattumaan tän takia, mut varoitan, niin sattuu kyllä munkin korviin. Et mä vaan mietin, että kuuletteko te noi äänet, niin mä laitoin nyt ne, joo, you know.
Kuka sen tappaja nyt on? Täällä on 8, 7, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja se tappoi jonkun. Nice. Onkaan mä en oo seuraava uhri. Ja ovi aukas, joten lisää ääniä. Ihanaa. $45 kredittiä. Moro. Siinä on taas Jokke taustalla. Koska mitä olisikaan video ilman Jokkea. Innocent. Täällä on hyvä mesta. Mä tarkistan mikä sen nimi on. Roar. Tohon noin. Joo. Tää on myös hyvä pakka parkkouraa. Ja voittaa. Pizza täältä suuntaan. Joo. I'm gonna buy that pizza. Look now. Ei tiedätte. Get ready. Seriffi. Nice. Tää on nyt se mun uusi pyssy, minkä mä ostin. Paljon maksaa? Ei oo kuin 1 000. Nyt se... Lol. Party. Hyvin pyyhkii pojat. Tai tytöt, jos katsoo joku tyttö. Leffateatteri, jes. Jos mä olisin murhaaja, niin olisi aika siistiä. Voi olla, että mä enää hirveän kauan kuvaa. Mun pitää lopetella ihan kohta, mut... Juu, mä tuun kuvaamaan tätä sitten lisää. Mä kuvaan vielä 4 minuuttia. Kuten ehkä huomaattekin jo. Sitten kun tää video on tubessa. Koska kuten kaikki tietää, että minä kuvaan kameralla, jossa voi kuvata vain rajallisen määrän kerrallaan. Ja mulla on enää 3,5 minuuttia sitä aikaa jäljellä.
Joten kuitenpas nyt leffateatterilla ladata itses. Ja päästään jatkamaan eteenpäin. Ja Innocentti. No nyt on kyllä niin rikas äijä. Heittelee rahaa ympäriinsä. Boring. Vois kattoo pääsis mä ton Dragonin selkää. Kyllä mä sin pääsen. Näin. Herbidi-derb. Enää puuttuu $9 special round Juggernautti. Mä ehdin ehkä kuvat vielä tän matsin. Eli tää saattaa loppua tää video kesken tän matsin, mut mä laitan videotietoihin miten tää vikamatsi päättyy, jos ei mene niinku. Tässä on minuutti 50 sekuntia aikaa. Sheriff. Okei, toi ei oo. Eikä toi. Eikä toi. Kuka se on? Ei. The Boy Gold on Juggernautti. Se taisi voittaa. Poikakulta. Mut joo, ei mä kun enää hetken, kun se on kuollut. Eli te varmaan tiedätte jo, että tämä äijä taisi voittaa just nyt. Mä sanon teille, että heipä hei, hyvät kansalaiset YouTubesta. Se olis moro.